varmaan joskus kun mä olin ehkä 13-14, niin silloin mä satuin lukea semmoisen kirjan, joka käsitteli queer-teoriaa, ja se oli vähän semmoinen fiilis, kun olisi palannut kotiin tai jotain. Mä ehkä koin olevani niin kuin androgyyni aika siinä keskivaiheella. Et, no joo, se on ehkä kaikki jotenkin omin määritelmä. En hirveän naisellinen, en hirveän maskuliininen miehekäs, vaan jotain aika pitkälti siitä väliltä. Mä koen olevani sukupuoleltani niin kuin neutraali tai niin kuin en mitään sukupuolta. Mikä on sit, mut en mä niin kuin yleensä jotenkin... En mä sano ihmisille, että mitä niiden pitäisi ajatella musta tai kutsua, vaan mä annan ihmisten niin kuin itse päättää, että mitä ne ajattelee, että mä oon. Ja sitten välillä siitä tulee huvittaviakin tai vähän sellaisia kummallisia tilanteita, jos joku jää oikein niin kuin miettii, että kumpaa toi nyt on. Niin kuin, ja sitten semmoisia epämiellyttäviäkin, että no, just tosi joku aika sitten tapahtui silleen, että paitaa nostettiin nähdä, niin kuin, että onko mun tissei vai ei. Sellaista mun toivoisin, että ei tapahtuisi. Jos miettii vaikka peruskelan lomakkeita, siellä ei ole mitään muuta kuin mies ja nainen. Siellä ei ole mitään muita vaihtoehtoja. Ja muutenkin, kun sä meet vaikka johonkin virastoon, sä oot automaattisesti tyttö, jos sä oot tietyn ikäinen henkilö, joka on vaikka niin kuin biologisesti nainen. Ja se on tosi raskasta joskus, koska et sä niin kuin siinä hetkessä pystyt rupea selittämään sitä, että hei, en mä oo tyttö tai mitään tällaista. Tavallaan mä toivoisin, että ihmiset pystyis hyväksyä sen ja antaa jokaisen niin kuin olla mitä on, ja tavallaan, että se sukupuoli ei olisi niin merkityksellinen asia arjessa. Rakkaus on musta välittämistä ja sellaista, että niinku pitää toisesta siitä huolimatta, että millainen se on. Tai ehkä just niistä syistä enemmänkin, että millainen se on. No mun mielestä sukupuolelle ei sinänsä ole hirvittävän suurta roolia itse rakkaudessa, vaan rakkaus on enemmän tunne, mitä tuntee jotain ihmistä itseään kohtaan, ei välttämättä sitä sukupuolta siinä ihmisessä. Tai harvempi niin kuin rakastaa jossain henkilössä pelkästään sitä miehisyyttä. Seksuaalinen suuntautuminen määritellään yleensä silleen, että tykkäätkö ihmiset, kenellä on penis vai ihmiset, kenellä on vagina, niin mä en ehkä koe sitä niin merkittäväksi tekijäksi mun ihmissuhteita mietittäessä. Et, en mä tiedä, siksi mun seksuaalinen suuntautuminen ehkä on vähän queer, tai se pätee myös siihen. Mulla oli just yläasteella, kun tytöt alkoi meikata ja pojat alkoi... No, mitä nyt ihmiset alkokaan, niin se oli jotenkin mulle sitten vierasta. Kyllä mä muistan niin kuin lapsuudesta sen, että koska silloin varsinkin joskus ala-asteajoilla niin tosi paljon leikittiin niin kuin tyttöjen leikit ja poikien leikit, tyttöjen porukat ja poikien porukat, niin mä en hirveästi tuntenut kuuluvani kumpaakaan porukkaan. Ja mä oon ehkä myöhemmin ymmärtänyt, että se ehkä liittyy tähän mun nykyiseen identiteettiin aika vahvasti. Mä tuun nelilapsisesta perheestä, missä me kaikki ollaan siis kasvettu hyvin sukupuolineutraalisti. Me kaikki leikittiin samalla leluilla ja samoja leikkejä ja silleen. Mä en ole jotenkin vaan silleen kasvanut sellaiseen kaksijakoiseen sukupuoliseen. Et mun muut sisarukset on ehkä jostain poiminut sitä vähän enemmän sitten omaankin maailmaansa. No mun vanhemmat ainakin rohkaisee mua kaikkeen, mitä mä teen. Tai no ei aina, mutta silleen, niin kuin silleen, että kun sä oot onnellinen, niin tee mitä haluat. No, mun mielestä queer-kulttuuri on ensinnäkin sen takia ihan mahtavaa, kun sitä ei pystytä tarkasti määrittelemään, vaan se, että melkein mikä vaan voi olla queer. Just seksuaalinen suuntautuminen voi olla queer, sun sukupuoli voi olla queer, yleisesti sun toimintaperiaatteet, toimintatavat voi olla queer. Se on jotenkin siinä, kun se pakenee kaikkiin määritelmiin, mitä sillä termillä yritetään tehdä.
se on siinä jotenkin tosi hienoa. Tavallaan tunnen itseni vähän vieraantuneeksi queer-kulttuurista tai jotenkin sellaiseksi, että mulla on sellaiset omat pienet piirit, jotka on tavallaan irralliset siitä, ja sitten me käydään niin vierailemassa tavallaan silleen laajemmassa queer-ympyröissä joskus. No se on aika lapsen kengissä vielä, että nythän no täällä kirjakahvilassa nyt vasta startannut toi queer-klubi ihan ekoi kertoi. Se lähinnä ehkä koostuu niistä ihmisistä, jotka kokee olevansa queer, ei täällä silleen hirveästi mitään toimintaa ole. Kun mä liikun mun queer-kavereiden kanssa, niin silloin on tosi mukavaa, kun ei jotenkin ihmiset kiinnitä huomiota silleen toisten sukupuoleen ja voi olla ihan millainen tahansa. Tunnen yhteenkuuluvuutta muiden queer-ihmisten kanssa, mutta en niin paljon, että mä jotenkin pelkästään siltä pohjalta lähtisin kuitenkaan niin kuin hengaamaan vaan sellaisten kanssa. Vaikka niissä piireissä on sit mukavaa se, että ei jaotella niin paljon. Kun mä olin 14, mä olin yläasteella, niin ei tyypit suhtautunut hirveän hyvin, mikä ei ole ihme. No silleen läheiset ystävät, niin ne nyt kyllä ne oli vaan silleen, että joo, oo mikä oot, ihan sama. Vanhemmat ei oikein ymmärtänyt aluksi ainakaan. Tai ne ymmärtäis kyllä sen, että jos on nainen ja pitää naisista, tai on mies ja pitää naisista, tai vastaavaa, mutta tällainen niin kuin sukupuolinen erilaisuus oli niitä tosi vierasta aluksi, mutta kyllä nekin nykyään on vaan silleen, että ihan sama. Mä olin kuitenkin lukiossakin silleen seksuaalisesti epävarma ja niin kuin silleen jotenkin kehollisesti epävarma, vaikka se mun ulosanti alkoikin olla sellaista niin kuin itsevarmempaa. Ja musta tuntui, että se näkyy vieläkin mun seksuaalisuudessa aika paljon, että mä olin hyvin pitkälti aseksuaalinen tai mulla ei ollut minkäänlaisia sellaisia niin kuin seksuaalisia tunteita tai haluja. En mä ole koskaan ajatellut, että mä en voisi seurustella jonkun sukupuolisen kanssa, vaan nimenomaan niin kuin voisin tavallaan seurustella kaikkien sukupuolten kanssa yhtä paljon, mutta niin kuin se on vaan ollut se niin kuin kaikkiin suuntautunut kiinnostumus tosi vähäistä. Mä seurustelin lukiossa yhden tytön kanssa, mä tutustuin siihen bileissä. Se oli siis ihan sellainen tyttömäinen tyttö. Ja se oli silleen mukavaa, että se ei asettanut mulle, just kun mä oletin silleen, että seurustelusuhteessa pitäisi olla silleen, että toinen on miehekkäämpi ja toinen on naisellisempi. Mutta musta tuntui siinä, että mä sain olla aika sellainen, millainen mä halusin, mutta vähän se silti kaatui siihen mun niin kuin seksuaaliseen epävarmuuteen. Mulla tuli sellainen tosi vapautunut olo, että niin kuin tällaistakin on olemassa ja mä voin olla sellainen kuin mä haluan. Ja että niin kuin se ei ole väärin olla jotenkin erilainen kuin, niin kuin normit määrää. Tai ei ne määrää. Siellä mä jotenkin tajusin, että normit ei määrää, että millaisia ihmisten pitää olla. Mainonta esimerkiksi on suunnattu tosi paljon joko miehille tai naisille. Ja no esimerkiksi yhdellä sellaiselle taidesivustolla on niin kuin tuli jonkun aikaa sellainen uudistus, että ennen siellä saattoi valita sukupuoleksi, että oli mies tai nainen tai ei halua kertoa. Ja sieltä poistui se kolmas vaihtoehto, että oli vain mies tai nainen, koska ne halusi, että ne voisi suunnata mainontaa tarkemmin ihmisille. Mitä lastenkin pukeutumisessa, niin mulla on jotenkin sellainen käsitys, että nykyään on vielä enemmän silleen, että tyttöjen vaatteita on vaikea löytää muuna kuin vaaleanpunaisena tai pinkkinä. Poikien vaatteita on vaikea löytää muuna kuin, niin kuin sinisenä tai vihreänä. Mut muuten niin kuin kaikki just ulkoiluvarusteet ja semmoiset, niin kuin naisten sadettakit on punaisia ja miesten sadettakit sinisiä. Musta voi olla myös niin kuin punaisia naisten sadettakkeja ja sinisiä miesten sadettakkeja, mutta jos joku haluaa pukeutua vaikka niin kuin siniseen naisten malliseen sadetakkiin tai punaiseen miesten malliseen sadetakkiin, niin musta sen pitäisi olla niin kuin mahdollista. Mä toivoisin, että ihmiset pystyisivät hyväksyä laajemman spektrin silleen sukupuolta, että ei tarvitsisi rajoittua niihin niin kuin kahteen ääripäähän, koska tai ihmiset usein näkee sen, että on vain miehiä ja naisia, mutta jos ruvetaan katsoa sit ihmisiä, niin eihän kukaan ole
tai tosi harvat on äärimmäisen miehisiä ja äärimmäisen naisellisia, vaan siinä niin kuin sitä variaatio on olemassa. Musta tuntuu, että muutenkaan kaikki ihmiset ei halua aina korostaa sitä sukupuolta niin paljon. Että musta pitäisi olla sellaisia niin kuin keskitien vaihtoehtoja.